me pihalla oltiin, niin? Tää oltiin pihalla. Kuinka hyvä? Kuoreet Karjalan kirjat. Kuoreet. Mistä puusta lehit suohaan näitä kuoria? No minulla on pannu männystä. Männystä. Suomessa pantiin katajuo siellä. Hän käy sinne rakentamaan veneessä. Katajasta pantiin? No katajasta pantiin. Siellä oli pitkä katajuo. Se panna hautumaan. Kuuma. Ei kiiho vielä enkä kuuma. Kuuma heti pitää panna sit hautuu. Monta minuuttia hän tässä on? No, minuutti 10 ei enemmän. Minuutti 10. Ei ole valmis. Ei tänne päin käydä. Ei. Se emme ojenna mitään. No sovi.
Viedään. Kaikki pitää tehdä tervan kanssa. Niin. Monta senttiä välikköä on näistä Mitä? kuorissa? Monta senttiä välikköä kuoriin? 31,5. 31. Niinkö se on tarkka? Niin se tulee kun mittaa. Joka veneellä on oma mitta. Yli 34 meillä ei ole mennyt. Ja 31 on kaikki pienimmä mitta. 31 kaikkein pieni. Mm. Tänne kommella. Ja nyt. Tänne tuossa pitää mennä. Niinku sitä teemme kuorittavia. No. Ei terva tartu siitä kun se lähti mihin. Hän ei vetää. Tuot ei vetää. Tuot ei vetää. Ei vetää mihin se vaatii. Se vastaus ei ole tehnyt.
puhas. Yes. Hei. Kylmän on. Kylmän on. Tästä pitää ottaa vielä paksua. Etsi vetää päällä viiva.
Ei kun paljon pahoisit niistä jokin on. Vielä sun kommeli. Siellä on kommentti. Vielä.